Jaha, mitali kaffe. Huhhuh. Kerron vielä. Waves. Joo, no niin. Olihan se ihmisen peli, herran jestas. Mahdottomasta tuli mahdollinen. Ei varmaan yksikään suomalainen, kun kisat alkoi, niin uskonut edes mitalliin. Mä oon ihan varma siitä, että jos joku väittää nyt tässä vaiheessa, että joo, usko siihen, niin mä luulen, että se valehtelee. Että kyllä, siinä niinku, kyllä tässä niinku puhutaan aikamoisesta ihmeestä. Tässähän se nähtiin sitten, että joukkueena, yhtenäistä joukkuetta on vaikea voittaa. Oli se kyllä välillä ihan karmea katsottavaa, mitä Lankisellakin niin kuin torjuntoi oli, et ihan järjetön määrä. Mutta se kun Kanada pääsi siihen 1-0 johtoon, siinä oli ennen sitä hyvää vaihe, että meni ihan soljuun molemmilla ihan ok. Sitten kun se Kanada teki se maali siinä, niin siinä sitten vähän että jaha, mites tää. Mutta sitten kun oli se niinku, täytyy vaan sanoa, että kyllä Lankinen niinku teki nyt semmosia seivereitä. Ja kyllä siellä niinku, täytyy sanoa, että kyllä siellä oli sitten niinku yläkertakin nyt Suomen rouva Fortuna, voisi sanoa, että oli puolelle. Ja se niinku, että niinku tuomaristo taas kerran alkoi sekin niinku pikkusen harmittaa, että ei kai tämä nyt taas ole niinku, eikä joka peli voi olla Suomeen vastaan niinku tuomaristo. Et, niinku, esimerkiksi se mörön taklaus. Ei mitään, niinku, ihan puhdas taklaus, iso kaveri taklaa vähän pienempää, niin se on sitten vähän sen näköistä. Ei mitään, ei varmasti ollut, kun sillä oli se taklas olkapää, eikä kyynär, ja se sai kyynärpää taklaamasta jäähyä, niin aivan naurettaa, mutta se siitä, että ei se, onneksi ei niinku mitään siinä sitten, että ei minkään tuomaripeleihin, eikä mennyt mihinkään semmoiseen, että videotarkastus niinku naurettavuuksiin, että kyllä niinku maalit tuli semmoisesta paikoista, että niistä ei jäänyt mitään epäselvyyttä, kaikki maalit oli semmoisia. Ei ollut onneksi mitään videotuomarointia, ei jätetty semmoisten armoilla tätä hommaa. Joo, kyllä siinä niinku kaikki, siis ei yhtäkään huonoa pelaajaa löytynyt Suomesta. Voi sanoa, että ei kummastakaan joukkueesta. Kaikki pelasi niinku upeasti, et ei sitä kehtaa pelata huonosti. Kyllä se tarttuu toisiin, että jos niin kun siellä joku mörkö näyttää esimerkkiä, niin se tarttuu. Niin kun, siinä on niin kun kapteeni isolla C:llä, että kyllä niin kun mörkö on klassikko. Mörkö on klassikko, siitä ei pääse mihinkään. Sanotaan Mörkö ja Lankinen oli niin kun avaimet. Jopa jätkä tietysti oli aivan super, et niin kun isolla sydämellä. Se on vaan jotenkin, että sit kun on tommonen, mistähän se kumpuaa, mutta niinku tommoset ylivoimaa vastaan, niin jostain vaan se, kyllä se täällä suomalaisessa varmaan on joku semmonen, mikä se sit on, mistä se nousee sit se taistelutahto, et kyllä tää on niinku, nää on vähän tämmösiä elämää suurempia juttuja, et jos niinku mä en voi hyväksyä semmosia, jotka suustas päästää sitä, et urheilusta, että jos se on nyt jollekin intohimo, niin eikö se saa olla intohimo jollekin, että jos joku sanoo, että tuommoista kumilätkä peräs luistellaan ja mennään sit ja pallo peräs juostaa, ei, tää on niinku urheiluihmisillä, tää on kaikki kaikessa, että ei niinku, se on typeryt, jos päästään tuommoista suusta, että tää niinku ei sais olla niinku, jos on intohimo, intohimoinen urheilija tai penkkiurheilija, niin ei sitä pois saa ottaa semmoiselta. Tai se on ihan yksi
yksi hailee, jos, mutta niinku tämmöiset, jotka tämmöisiä sammakoit suustas päästään, niin ne on niinku, en vaan ymmärrä, ja näitäkin vaan on, että eikö nyt kerrankin, kun jotain tapahtuu, että Suomi voittaa jotain, niin kyllä silloin saa niinku juhlia, että herran jestas sentään. No mutta ei, totta kai. Mutta oli kyllä ihan, siis eilen, 26.5. Et sat tulee syntymäpäivä, et ei voinut niinku parempaa synttärilahjaa toivoa, vaikka onkin välivuosi, eikä mua omat syntymäpäivät ole voinut vähempää kiinnostaa oikein koskaan, mutta kumminkin, että sattui nyt vaan näin, että, tai sattui ja sattui, mutta siis se nyt oli finaalipäivä 26. päivä ja syntymäpäivä itsellä, mut ei siitä se enempää. Komiaa. Joo, mitalikaffeet, ei kai siinä mitään. Nautitaan. Kehtaako sanoa tämmösen päivän? Pieniä puutteita, mitä voisi parantaa. Nyt on vähän kummallinen päivä puhua semmosesta, mutta onko parempaa taktiikkaa, mitä suomalaiset käyttää ja pelaajia, kun Suomi kerran voitti maailmanmestaruuden. Mut joo, kysin ehkä, varmaan ihmiset kaikki huomas television katsojat ja paikalla olleet, että Suomen kannattajat, tai kannatti nyt mitä hyvänsä, mutta se Kanadan niinku, mikä paineistus, että jos nyt saa sanoa, pient kritiikki, saako sanoa, no sanon silti, mä oon edelleen sitä mieltä noista kaukaloista, että niitä voisi kaventaa, ja tietenkin syyt näkyy tuolla kentällä, että siinä niinku, voitto tuli, ei siinä mitään, että jos halutaan jatkaa vanhaa mallia, totta kai, mutta nämä reaktioajat ja nämä, ja se millä sitten taas niinku Kanada puristi Suomen, jokainen varmaan näki sen, mitä nyt, jos nyt puhutaan televisiokatsojista, siinä on rajattu se katselukulmat, mutta se että kun Kanada hyökkäsi ja paineisti sen paineessa siinä Suomen puolustusalueella. Suomi ei pystynyt tekemään mitään, että se vähän niinku, ehkä siinä oli pieni paniikkiikin, mutta se sit kun suomalaiset sai kiekon, se valitettavasti vaan ei, ehkä sit täällä on vähän se puute, kun täällä suomalaiset, ne on treenannut sitä, millä kaavalla aina lähdetään sieltä, millain niinku lähtee hyökkääjät, niinku kun pakki yleensä avaa. Ja pakilla on aika, varsinkin Kanadaa vastaan, sanotaan USAakin vastaan, pikkusen kiire. No varsinkin nyt Kanadaa vastaan, niin on pikkusen kiire. Niin, mutta se on vähän just se, ei ole kenellä syöttää. Sitten joudutaan, tulee tämä, että roiskastaa lasinkaut pois, niin kuin Jalonen sanoi NHL-peleissä, että se on sitä lasinkaut roiskimista. Ei, mutta kun, niin kuin näitte, Kanada karvossa siellä oli kolme, ja pakit oli sillä lailla, niin ne pintsas, ne otti oikeastaan se, ne, huomasitteko, kun ne luki sitä, ne tiesi millain Suomi pelaa, ne avaa laidoista, silloin kun pakilla on kiekko, se yrittää avata laitaa, mutta pakki pintsas, ja täällä oli, niin kuin, jos pikkusen kiire oli, kun kolmella tultiin niin kuin kiekolliset tai kanadalaiset, niin suomalaisilla on aina se sama kaava, lyödään niinku ränni tai lasista pois. Niin siellä oli pakki, piti sen, ja siinä oli suomalainen pelaaja, hyökkääjä ja kanadalainen pakki. Se niinku pintsas vähän, että se otti sen, sen verran, että se oli aika lailla samalla tasolla kuin suomalainen hyökkääjäkin. Ne tuli niinku sinne ihan sinivio-kaarille, niin ylös ne nousi sillä lailla, että ei Suomella, ei ne kerinny, siis se just, että ei keritty alta pois. Ja se oli ihan karse katsottavaa,
Mutta se on vähän sitä, kun silloin kun toinen joukkue on se momentum ja sit se paineistaa ja kaikki liikkuu. Se liike on niinku se, vähän niin kuin se avainsana. Suomalaiset ei oikein voinut. Siellä oli vähän niin kuin joillain, mä katsoin, että jollain hyökkäillä oli, ne otti paikkaa. Mä en ymmärrä oikein, että ne pelasi paikkapuolustus. Ja mikä ihme. Mä en muista. Siinä oli monta kertaa semmoista, että miksei se mennyt vastaan sitä kiekkoa. Mutta silloin oli täällä niinku selkä ytimessä se, että pelataan sitä paikkaa. Että ei rynnät kiekko perään, vaikka olisi ollut niinku mahdollisuuskin, että se olisi kerinnyt siihen. Mutta taktiikka on semmoinen, että sitä on pelautettu, sitä kuvioa, niin ei ne osannut. Ei ne niinku mennyt tilanteen mukaan, vaan ne meni sen, millainen ne oli harjoitellut. Täytyisi vähän improvisoidakin osa pelaajia, että ei se, että aina sä pelaat sitä samaa kaavaa. Ja se pitäisi niin kuin olla, että se on niin kuin aika suuri puute, että miksi vapaa pelaaja ei tee itseään vapaaksi. Jos kiekollinen, se pakit ehkä eniten sitä teki, että ne pelasi itseäsi toisella pakilla niin kuin vapaaksi, että anna mulle, mä oon vapaana. Että mä pelaan itteni semmoiseen tilanteeseen, että sä pystyt, kun siellä oli ihan pakko siellä. Mut hyökkäijät ei tehnyt sitä. Ei ne tehnyt ittees pelattavaksi. Tee itses vapaaksi. Ja heti, kun sieltä tulee kanadalainen heti päälle, niin se on kaikki vapaa, tee itses vapaaksi. Että siellä on vapaa, täällä hakee tämä, sä voit syöttää tänne, tää nousee tänne, sä voit syöttää sinne. Et kanadalaiset otti ne mailoilla ne linjat pois ja sitten sillä niinku paineistuksella ne otti sen pois. Että huomasitteko ne, millainen ne piti mailoja aina? Että ne otti sen tilan pois. Et ei siinä uskaltanut niinku nopeassa tilanteessa, kun siellä on se mailaviidakko edes. Että siinä oli se vaara, että ne katkaisee sen. Ja niillä on aika nopein se. Mä tiedän, ne harjoittelee varmaan sitäkin, että ilmasto otetaan sitten kyllä aika hyvin taitavasti ne ottaa kiinni. Et se maalakäsittelytaito on suomalaisilla, sitä voisi vähän niinku harjoitella. Mä voisin alkaa niinku joksikin junior, täältä nousee niinku käsi, että mä voisin tuon junioripuolella meni johonkin valmennustehtäviin, treenauttaa jotain tämmösiä, että lähettäisiin sieltä niinku junioreissa liikkeellä tässä, että opeteltaisiin sieltä asti, että ihan tätä mailatekniikkaa ihan ja sitä että millain pelataan niinku millaisia kentällä juostaa. Mä oon itse pelannut jalkapalloa ja mä niinku joku joskus sanoi että pallo tulee aina mulle, että sen voi aavistaa sen jos maalivahti potkaisee, niin sen voi aavistaa sen liikerän, no mihin asti se niinku yleensä tulee, niin että osa sijoittuu sitä aina siihen kohtaan tai juoksee siihen, mutta se että harjoitella sitä, että sä olet ei sitä, aina sitä samaa kaavaa, että vaan tee itsesi vapaaksi. Kiekoton pelaaja, pelaa itsesi vapaaksi, että sulla on hyvä syöttää. Se perustuu niinku sit taas siihen nopeisiin vastaiskuihin, että jos vastustaja paineistaa ja sieltä tuleekin yhtäkkiä vapaa pelaaja syöttö, niin siellä on silloin paljon pelaajia ulkon. Mut jos huomasitte, no varmaan siellä tietysti, totta kai kun paine on kova omasta päästä, niin sitten kun Suomi sai sitä pois sieltä, niin ei ne sitten enää, ei jaksanut kyllä lähteä hyökkäämään, mutta se nyt on ihan ymmärrettävää sillä, että siinä on se kauhean jännitys, sulla on niin sanotusti adrenaliiniin sen verran veräs ja on niin kuin piimääkin pohkees jo, mutta se millä niin kuin Kanada, se rullasi koko ajan ja niillä oli siis kiekko ja ne laukas sen, oliko se melkein 40 kertaa maaliin. Ja se meni maaliin päin niin ja vaarallisia tilanteita. Mutta Suomella oli se bussi siinä niinku edessä. Se oli kyllä niinku tässä tapauksessa ainoa keino. Et totta kai se on sitten vähän ton näköistä, sitten kun toisella on se hetki. Ja niillä oli aina niinku vapaa. Se oli upea katsoa, kun ne lyhyin syötöllä, kun sieltä lähtee rintamassa. Kanalaiset lähtee rintamassa, niin lyhyin ja näteen syötöön. Ne on hetkessä niinku pelaa itseasiassa niinku semmoiseen laukaisusektoreille. Se on niinku, sitäkin voisi niinku treenat. Huomasitte varmaan, että se on nopeat syötöt ja se tulee vapaa. Et harjoitellaan sitä, et sä hallitse sitä muuten, jos et sä harjoittele. Mailakäyttö, niinku se laukaisu ja syöttö, ja se on kova. Se on niinku todella kova.
Ja se tulee niinku lapaa. Et ei anneta huonoja propellisyöttöjä. Tota... tuli vaan, muuten niinku tässäkin, tuliko nyt jo, no oli se, se oli kouhea laukaus sillä kanalaisella pakilla, se Myers, tai mikä se oli, oliko se vitonen. Onneksi se osui tolppaan, mutta silti tuli pari semmoista kutia, että ei herra jestas. Et lyöntilaukaukset on totta kai hyviä, kun ne vedetään siniviivalta ja siinä on maskiin, niin tota, totta kai maalivahti ei kerkeä reagoimaan. Et ei sieltä nyt vedä mitään rannevippejä tietenkään, mutta kyllä niinku ranteella tehtiin tässä 3 maalia. Se Pesosen maali taisi tulla lyöntilaukauksella suoraan. Eikö ollut? Oli. Mutta niinku sit, ai että se, Se niinku Kanada, tota, se 1-0, niin sektorista P-pisteen kaarelta, tai siis P-pisteiden välistä, kaarien välistä, niinku, näitte kuinka nopeasti sillä, se oli ylämummo, että se oli niinku, se oli ranne laukaus, se ei ollut ranne vippi, että se oli semmoinen nopea, niin kuin, se on ihan eri kuin ranne vippi ja ranne laukaus. No, että ranne laukaus on, niin kuin se ammutaan sitten nopeasti paikalta, ja ranne vippi. Se on vähän semmoinen, siinä otetaan sitä vipua, mutta äärettömän tarkka, että tota, kans, että niillä on se niin kuin, kun ne varmasti treenaa sitä, että tota. Ja sitten, no Mörön, en tiedä, joo, mutta tota, mut se vipuvarsi, mikä Mörölläkin on, se veti ranteelle molemmat maalit. En mä tiedä, oliko ne nyt ihan kauneimpi vetoin, mutta siellä on sitä vipuvarttakin, mutta ranteella, siitä niinku sektorista, niin se menee, ja siellä oli varmaan voimaa kuitenkin takan. Se on sen verran iso kokoinen tuo mörkö, että tota, se on, en tiedä, niin, kuinka paljon se on treenannut, mutta tota, mörkö teki vissiin kaikki maalis varmaan ranteella suunnilleen. Et kyllä ne niinku sektoreissa tehdään ranteella ja tota, siniviivalta sitten lämärillä. Se menee vähän niin kuin näin. Rannelaukauksia. Nyt tehdään semmoinen, voisi perustaa semmoisen... Mä voisin alkaa treenoittaa jotain junioreita, tota, millä ammutaan ranteella tekniikoita vähän. Tota, totta kai niin joukkuekuvioista on varmaan niin joku Pennanen ja sit se Manner. Manner varmaan puolustuksen vähän semmonen ekspertti kans sitten, että se osaa niitä puolustuskuvioita. Et kaksi, niin kuin voisi sanoa, niin Suomen paras, no jos ne finaaleissa on, niin kai ne silloin on. Tietysti materiaalit, Mannerilla oli hyvät, tietysti siellä oli hyviä pelaajia Kärpissä. Mutta tota, Pennasen peluttamisesta, en mä nyt tiedä mitä se maajoukkueesta, kuinka paljon se vastasi, mutta ainakin niinku HPK se oli kyllä ihaltavaa. Vähän semmoista, niinku, jotenkin se oli semmoista uutta tuulausta ja vähän semmoista niinku omanlaista. Ne on tietenkin aika lailla pieni nyansseista kiinni, millä varmaan sama tyylisiä joukkueet tota, pelottaa, mutta siinä oli jotain omaa suolaa vielä. Tähän piti sanoa sitten vielä. Niin noita kaukaloita voisi vähän pienentää oikeasti, että niinku, näkee millaista sykät se on niinku Kanadan peleissäkin. Et just tota, osattaisi sijoittua paremmin ja sitten just sitä, että tota, mun mielestä niin, nämä kuviot lähtee ihan juniorikiekkoilusta, että tota, haluaisi niinku päästä johonkin tämmöiseen valmennukseen ja niinku tuputtaa sinne semmoista pelisysteemiä, että tota, sitä niinku, että millaisia sijoitutaan, just sijoittumista kentällä ja luisteluratoja. Ainakin niinku puolustus päässä, että tee itses vapaaksi, samalla hyökkäys päässä. Ja niinku sitä, että kaikki liikkuu. Et se meni vähän Suomellakin siinä hyökkäys päässä siihen, että mä kattelin, Kakolla oli kiekko, niin siinä vähän niinku, oliko siinä Manner ja... Oliko siinä Manninen ja sitten tota... Ja Pesonenkin, niin molemmat siis oli, ne vähän katteli siinä, että ne oli paikoillaan.
Et siinä on aika vaikea syöttää mihinkään. Mun sit kakostakaan oikein tiedä, mitä se touhuaa, että kun se pitää sitä kiekkoa vähän liikaa. Mutta jos tee itsesi vapaaksi, niin silloin sun syötetään, eikö näin se mene? Siinä on myös pieni, varmaan kun ne lähtee sieltä junioreista jo, juniorivalmennus touhuisi tuo homman liikkeelle. Mä voisin kyllä mielelläni olla spesialisoida jollain joukkueelta just näitä harjoiteltaisiin junioreilta rannelaukaus, rannevippiin ja sitten tuommoista niinku vapaa, että haet itsesi vapaaksi. Se kyllä täytyy sanoa, että tämmöiset urheilujutut on niinku intohimo itselle. Joukkuepeli aina on kiinnostanut kovasti. Itse niinku harrastelta jalkapalloa väitän tietäväni siitä jotain siitä, että millain voi asioita tehdä niinku yksilönä versus joukkue. Millain toimitaan niin yhdessä. Mitähän mä taas hypötän. Joo. No niin. Mut jos on intohimo, niin on intohimoa. Nyt lakki päähän ja homma jatkuu ja upeata suorittamista ja ei voi mitään muuta kuin kiittää. Kiittää ja kuitata. Ei tää niinku turha usein tapahdu Suomellekaan, mutta sanotaan, että 2010-luvulla tää oli nyt sit toinen. 2011 oli se, nyt on 2019 vielä kerkes, niinku, että tällä 10 vuodella on niinku sit tullut se 2 mestaruutta, mikä on niinku näinkin pienellä maalla melkoinen saavutus, että kyllä täällä osataan oikea asioita tehdä. Mut vielä voi tietenkin aina voi parantaa ja aina semmosia osa-alueita mitä voisi hioa. Se on semmoinen pikku puute suomalaispelaajia. Sitä reaktiokykyäkin voisi parantaa kyllä tietyllä keinoilla. Ja tuo kaupallon pienentäminen voisi olla just se yksi niinku se sellainen, että siinä joutuu reagoimaan nopeammin. Et oli kuitenkin onni, että sekin oli onni, että Lankiselle ei mennyt mikään, että se oli se yksi meni, mutta kyllä se niinku kaikki torjui, mitä torjuttavissa oli. Niissä 40, jos siellä olisi mennyt, niin apua. Mutta kyllä Suomen vain sitten löytyi lääkkeet niinku just Ruotsiinkin vastaan, vaikka ne meni 3 maalia eteen. Eikö siis 2 maalia eteen, miten se meni? Niin, 2 maalia eteen, 1-3 tilanteeseen, mutta kyllä vaan. Sitten varmasti olisi Suomi joutunut väkisin paineista, jos Kanada olisi vaikka mennyt 2 maalia eteen, niin sitten olisi täytynyt alkaa käyttää sitä paineistusta sitten Suomenkin, että väkisin runnoo se kiekko sinne. Kanada päätyy. Mutta näin tässä kohtaa, että vau. Wow. Ei tämmöisiä elämyksiä turha usein tapahdu suomalaisessa urheilussa, että kyllä nämä on niinku harvinaista herkkua oikeasti. Pitää silloin nauttia niistä hetkistä.